kuvaa tuolta. Okei, tervehdys Ville. No morjes. Tervetuloa tandemhypylle. Kiitos, kiitos. Mistäs tämmönen idea tandemhypylle? No vähän sillä päähän pistona, että kävin yhden kaverin helikopterilla, hän lennätti ja sitten ajattelin, että pitääpä kokeilla niin kuin seuraavaa vaihetta, otetaan moottori pois. Vähän sillä lailla, oli vähän semmonen vähän pisto koko homma. No, kohta sitten nähdään, että tykkäsitkö vai et. Tää on vähän semmonen, että se aistit ylikuormittuu helposti, että kun mennään ylös ja ovia aukastaan, mutta mä uskon, että nautitte siitä ja siitä tulee hauska. Näin mennään, ei muuta kuin meno. Okei, oikein paljon tervetuloa. Kiitos. Mikä teillä on tällä hetkellä fiilis? Ei tässä tämmöistä rauhallista syvään hengittelyä, niin eiköhän tää tästä. Jännitys vähän nousee. No joo, mutta toisaalta on niin mielenkiintoista, kun kaikki on uutta. No tässä vielä hetken aikaa noustaan ylöspäin, ei muuta kuin muistakaa hengitellä ja kohta me sitten mennään. Yes. Mä alan ihan kohta alan näitä varusteita sitten kiristelee. No näin tehdään. Nyt meillä on lupa avata ovi ja ensimmäiset lähtee. Nyt voitte nostaa oikein jalan penkille. Ja noin nyt siirrytään tähän lattialle istumaan. Aika vauhtia tultiin, mutta kyllä nyt kelpaa, kun on rätti auki. Kyllä, varjo aukesi hienosti. Joo. Paljon meillä korkeus? Meillä on korkeus 1300 metriä nyt. Joo. Mitä näkyy maisemista? Joo. Täällä on vähän viileämpi kuin tuolla maankamaralla. Haluatteko tehdä käännöksiä yhdessä?
ylös. Juuri noin. Eli sit kun tulee komento jalat ylös, niin pistää. Nyt on korkeutta, katsotaan 50 senttiä. Huomaa, kun ilma lähtee. Joo. Nyt meillä on jarrut pohjassa, mä ootan, että muut pääsee alle. Eiköhän mekin lähdetään loppuun. Jalat ylös, polvet yhteen. Ja tästä lähdetään laskuun. Pitäkää ylhäällä. Mä jarrutan. Pitäkää ylhäällä. Noin! Opsan keikka. Jees, ei hätä mitään. Istukaa vaan aloilla. Noin. Kameralle ensimmäiset fiilikset. No oli. Ei osaa sanoa mitään muuta kuin, että oli loistava hyppymestari mukana. Oli turvallinen tuuli. Teidän kanssa oli todella hauska hypätä. Joo, kiitos.